Moro, moro, se on Jarkko tässä taas tänään ja nyt lähdetään Suomeen. Olin tässä Virossa nyt viikonloppu, nyt on sunnuntai-ilta, kello on 7:30, 18:35. Ajan tästä Tallinna, mulla akku on näköjään 74%, että pitää Tallinnassa ladata akkuun, niin ei tarvi sitten just ennen kuin laiva ajaa, niin lataa akkuun siinä. Ja sit toivottavasti ei tarvitse enää Suomessa pysähtyä, kun menee kotiin. Ei pitäisi kovin kylmäkään olla yöllä, nyt on 3 on tällä hetkellä miinusta tässä Etelä-Virossa. Et katsotaan nyt mitä tuossa noin Suomen puolella. Viimeksi oli yli 20 kun tuli, niin silloin piti ladata vähän enemmän, mutta ei kai tässä. Sellainen 7 tuntia menee tässä matkustamisessa, kun ajaa Tallinnaa, sinne menee 2 tuntia, sitten ajaa tonne laivaa ottamaan laivaa. Laiva joutuu ottaa jonkun aikaa ja sitten ajaa laivaa. Kun laiva ajaa vain 2 tuntia tosta yli. Se ei ole paljon mitään. Siellä oikeasti menee kuitenkin aikaa vähän enemmän kuin se 2 tuntia. Siinä joutuu kuitenkin ottaa laivaa. Sitten kun nopeasti sieltä pääsee pois. Se vaikka tulee, nyt se on 12:30 Helsingissä, niin ei siinä varmaan mene kuin maksimissaan 10 minuuttia, kun ollaan pihalla laivasta. Riippuu vähän mihinkä sitä auto joutuu parkkeeraamaan siellä. Helsingistä ajaa vielä semmonen 1,5 tuntia. Joo, 1,5 tuntia vähän yli. 1,5 tuntia, varmaan 1,40 tuntia voisi olla aika sopiva talvella. 1,40–1,50 tuntia talvella. Alle 2 tuntia kuitenkin ajaa kotiin. Joo, ei kai siinä. Täällä näin rupee pimenemäänkin. Katsotaan lisää, pitää pysähtyä jostain Red Bulliin vielä jostain, jos niillä pärjää siltä. Lähti lataamaan autoa. Käydäänpä tuossa huoltoasemalla. Paska. Joo, ja nyt ollaan lataamassa. Tuo näette bensahintoja. 95 on 1,729, diesel on 1,699 ja kaasu on 0,899, taitaa olla LPG-kaasua. Ja mitäs muuta? Me latellaan 72-71 kilowattia teholla. Aika hyvin kuitenkin saa. Mulla oli alussa oli 25 jotain prosenttia. Et aika hyvää tehoa tulee. Tässä autossa ei ole sitä akunlämmitystä. En mä tiedä, eipä tässä oikein tarvitse ihan hyvin. Toihan näköjään nousee tässä koko ajan. Kohta varmaan 100 nousee luulisin. Kello on 20.38. Mulla on semmonen 20 minuuttia aikaa. Aika harvoin näin paljon aikaa. Täällä oli hyvä ilma ajaa ja ei ollut mitään hidastelijoita tuossa tiellä, niin pääsi aika hyvin tulemaan. Joskus on silleen, että on ollut, en tässä vaan tuossa meillä toisia, kun nämä on aika uudet laturit tässä, niin tässä oli joku kerta, että on ollut silleen, että 9 aikaa on vasta ollut laturilla. En tiedä näettekö se mun naamaa, kun täällä on pimeä, mutta ihan sama. Ihan sama joo. Mut joo, ei katsiin. Mä oottelen, kävin hakemaan 2 Red Bullia. Näköjään, no, nyt on 77 kilowattia, 78 näköjään pyörähtiä. Kyllä se tossa nousee. Jos mä lähden tästä 9 aikaa, ei varmaan lähde aikaisin kuin 9 aikaa. Tää auto saa nopeammin valmis kuin mä itse. Nopeammin valmis kuin pitäis, ei saatana. No ei varmaan tarvitse sitten tuolla Suomessa nää ladata. No eipä tossa pitäis kovin kylmä olla, -2. -2 näyttää nyt ulkona. En tiedä onkohan Suomessa siellä varmaan miinus. Eipä kai siellä aika samaa luulis. Aika samaa et luulis niin.
eikä ole mitään miinus 20, niin kuin joskus on ollut. Yhtäkkiä tulee nyt miinus 20. Tässä on ollut miinus 2, ja sitten on Suomessa miinus 20. Joo, ei katsi. Joo, nyt ollaan 83% näköjään ja kello tulee 9. 90 kilowattista kävi latausta ja nyt tipu 5-5, mutta lähdetään tästä pikkuhiljaa eteenpäin. Kilowattituntia ladattu. Kattoneet monta minuuttia oltiin tossa. Oltiinko 35 minuuttia? Vai 30 minuuttia vai mitä oltiin? Ihan sama. Niin joo. 51 kilowattituntia ladattiin, eli se on melkein saman verran mitä edellisen auton akku oli. Kyllä tää on aika hyvä. En edellisiä autoa samassa ajassa olisi varmaan saanut ehkä 35-40 kilowattituntia. Varmaan 40 kilowattituntia ehkä, jos olisi ollut oikein nopea. Tai se ei ladannut niin nopeasti, niin silleen se on niin hyvin. Mutta ihan sama. Näyttää 270 kilsaa, niin nyt se pääsee kotiin. Ja varmaan mulla jää varmaan joku 100 kilsaa vielä rankea, kun on kotona. Niin ei ole mitään ongelmaa. Nyt on pari kertaa ollut silleen, että kiihdyttäisiin tässä motorille. Vähän liukasta näyttää olevan tässä. Joo, pari kertaa on ollut silleen, että olen ollut ajanut Suomeen, niin sitten on pitänyt käydä hakemaan virtaa tuosta Lahden Ionitiltä. Joku 4-5 minuuttia on hakenut virtaa. Siinä aikana on imetty melkein 10 kilowattituntia. Mut nyt ei tarvi tänään varmaan. Tänään pääsee aika hyvin. Nyt ajetaan, kello on 9, ajetaan satamaa. Tässä ajaa semmonen 15-20 minuuttia varmaan. 15 minuuttia voisi olla aika lähellä. Ette mun naamaa enää niitä varmaan kuvata. Mut joo, ei kai siin. Katsotaan sitten vaikka satamassa. Lisäät. Tallinnan satama muuten toimii paljon paremmin kuin Helsingin satama. Koska Tallinnassa kaikki on niinku automaattiset. Siellä ei tarvii näyttää henkkareita kellekään. Ei tarvii puhua kenellekään. Kaikki toimii automaattisesti. Kuvataan sekin sitten tossa. Niin joo, ihan just kohtolla satamassa. Laiva näkyy tuolla jo. Et joo. Punainen valo palaa, vaikka ketään ei liiku. Ei liiku, on tässä jotain autoja. Katsotaan, näytetään vähän minkälainen tää on. Tää on kätevä systeemi tässä Tallinnassa. Helsingissäkin voisi olla tämmönen, mut en tiedä. Saanko nyt Helsingissä koskaan valmiiksi, kun se on ollut jo vuosia semmonen keskeneräinen. Niin jo, ajetaan tästä keskeltä. Hidastetaan vähän se, että kamera varmasti näkee meidät. Sitten toi näyttää kioski kakkonen. Kioski numero 2. Ajetaan tänne. Kakkos lokerolle. Me ei tarvi mitään tehdä. Ajetaan tähän. Rata 2, ootta.
mine. Näin helppoa. Sitten otetaan rata kakkonen ja ajetaan sinne. Ei paljon tarvinnut jonotella ja kysellä ja ihmetellä. Nyt ollaankin tässä jo laivaa menevässä jonossa. Ei päästä vielä sisään, kun joutuu ootella, että toi laiva tulee satamaan. Puolet se on tossa ja sit sieltä tulee edelliset pihalle ja sit vasta ruvetaan täyttämään. Et joo, sellaista. Ei kai tässä ihmeenpäin. No niin, ruvetaan pikkuhiljaa liikkumaan laivaa. Tai no niin, ainakin vihreä valo palaa tuolla. Katsotaan nyt, milloin tästä porukka lähtee liikkumaan. Joopa joo, ei kai siinä ajan laivaa. En kyllä tänään ota läppäriä, ei jaksa ottaa mukaan. Taidaan ottaa kuulokkeet vaan ja katon YouTubea. Taidaan katsella YouTubea koko ton kahden tunnin aikana. Et joo, sellaista. Etsi jonkun istumakohan ja sitten menen sinne. Oi, oi, oi. Joo. Vähän mennään väsyttää, mutta joo, ei kai tässä. Kello on 9:30. Poliisitkin. Ketähän ne etti? Tähän kun joutuu pysähtyä jollain semmoisella autolla, missä on mäkilähtöavustinta, niin kyllä siinä tulee, meinaa itku tulla. Onneksi tämmöisellä automaattiautolla aika helppoa. Nykyaikaisella autolla, kun Daciassakin oli mäkilähtöavustin, niin kyllähän se auttoi tässä, kun ajoi. Se piti jarrua pohjassa itekseen. Jarru piti pohjasta itekseen, kun tuli laivaan. Joo, ei kai siinä. Pistän kameran kiinni ja katsotaan. No niin joo, ihan koht liikutaan. Ihan koht liikutaan. Joo, kello on tällä hetkellä 04:05. Tässä nyt aina menee. En tiedä, miksi tänään taas meni niin kauan, että pääsi pois. En tiedä. Välillä on tämmöstä. Tänään on ollut ihan täynnä laiva, niin se on varmaan sen takia ihan täynnä. Porukka oli niin perkeleesti. Mut joo, se on nyt ihan ymmärrettävää sunnuntai-iltana. Sunnuntai viimeinen laiva, niin täällä on kaikki Kalevipojat tulee Suomeen. Et joo, ei katsi. Kohta ajetaan ja katsotaan sitten ehkä myöhemmin lisää. Joo, tässä näin Helsingissä nyt rullataan. Just on laivas tulos. 0:50 kello. Ei saatana. Joskus on käynyt sellainen hyvä säkä, että on päässyt ensimmäisenä pois. Niin silloin olisi jo heti tossa 35 olisi ajettu ulos laivasta. Mutta no, joo. Ei kai tässä. Mitä? Tai kun ajetaan tästä heti, ajetaan tuohon länsiväylälle. Siitä sitten kehä ykköstä nelostielle.
se on ollut semmoinen hyvä reitti, hyvä rauhallinen reitti, niin päivässä aikaa kuin yöaikaa. En mä tuossa keskustan läpi enää mitään ja se on vittu ihan vittu hirveet pelleilyä. Se on ihan hirveet pelleilyä keskustan läpi ajan. Täällä on jo lumimiehet töissä. Nyt niitä vituttaa, kun kaiken maan virolaiset tulee vittu laivasta. Mut joo, ei kai siin. Mä lähden tästä ajelemaan ja katsotaan sitten vähän lisää. Joo, tässähän ollaan ajeltu. Tuohon jää Lahti jää vasemmalle. 36 kilometriä on sekä kotiin vielä. Tähän on näköjään 120 kilometriä tähän Lahteen satamasta, kun ajaa Kehä Ykkösen kautta. Et joo, sellaista. Sellaista joo. Prepare to turn off to the right and then follow the 12 towards Corvola. Joo joo, sieltä tulee neuvoin navigaattorista. Mulla näkee akkuukin 36%, eli 105 kilometriä pääsee vielä. Ihan hyvin. Hyvät ladattiin vähän enemmän, niin ei oo mitään hätää. Siellä on Hartwall. Hartwallin tehas on tossa. Nyt pitää vaihtaa tänne näin. Ja joo, ei kai tässä. Please turn off to the right in 1000 meters and then follow the 12 towards Corvola. Semmonen 30 kilometriä vielä. 30 kilometriä näyttää nyt, että 223 ollaan kotona. Miinus 10, täällä on aika kylmä. Aika kylmähän täällä on. Viros oli se miinus 2. Et joo. Now turn off to the right and then follow the 12 towards Corvola. Englanninkielinen toi käyttöliittymä, sen takia puhuu englantia. Ihan sama periaatteessa. Please follow the 12 for 33 kilometers. Joo. Ei kai siinä. Mäpä ajelen tästä nyt kotiin ja katsotaan. Kotona sitten vielä jonkun pikkupätkän kuvailen tohon noin. Kuvailen tohon jatkoksi. Tässä ei oo enää mitään, kun ei taas enää edes moottoritie. Tää on moottoriliikennetie. Niin tässä ei voi enää ajaa. Niin kovaa, 80 rajoitustanoilla. Et joo, ei kai siinä. Aillaan kotiin. Joo, ihan just ollaan kotona. Kello on 2.19. 2.19 tällä hetkellä. Joo. Katsotaanpa, onko tie tukossa. Ei pitäisi olla. Tai mistä näitä tietää? Kyllä tää on naurattu, mutta onko se puhaltanut täyteen, sitä en tiedä. Nythän sen näkee. Ei tää nyt ihan mahdoton oo. You will reach your destination after 200 meters. Ei tää ihan mahdoton oo. On tähän vähän pellon tuullut lunta. Joo. No niin. Kotona. You have reached your destination. It is on the right side of the road. Siihen auto, joo. Niin. Ei kai siin. Kello on 2.21. Lähetään nukkumaan. Puhaa kuulet herätys. 3 tuntia kerkeä nukkua. Ei paha. Ja sitten töihin. Otetaanpa tästä piuha kiinni. Mulla oli 25% akkuu. Täällä on aika kylmä, minus 12, niin laitetaan nyt tällä taukseen. Mut joo, ei kai siin. Tää oli tämmönen video. Meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.